Morjes! Tänään olisi tarkoitus tehdä saappiin vähän tommosia pieniä täydennysjuttuja, että jos... Eli vaihteisto on öljyt, sitten tankkii vähän bensaa, sitten katsotaan noin jarrut, että kaikki pyörät pyörii suht koht hyvin, ja niin sitten vähän putsotaan noita öljysiä jälkiä. Kävin tuolla tankkaamassa jerrykannuun, siellä on nyt ainakin 15 litraa, ja kaadetaan se kohta tankkiin. Sitten meillä on vaihteistoöljyä, ja mä katsoin täältä ohjeesta, että 2,5 litraa on toi öljymäärä, mitä tonne laitetaan, niin pitäisi hyvin riittää toi vaihteistoöljykin. Eli täältä mä vähän putsailen näitä pahimpia öljyjälkiä sitten tuolta koteloista, niin näyttäisikin sitten vähän siistimmältä, niin ei muuta kuin ruvetaan hommiin. Just riitti 2,5 litraa niin näistä purkeista. Ja tämä on vielä vähän tämmöinen hankala täyttää, kun se täytyy tuosta mittatikun putkesta toi vaihdelaatikko täyttää. Ja sitten vielä kun me ollaan vaihdettu tähän tämä peltisari, niin me ollaan jouduttu vähän taivuttaa tota mittatikun putkeen, niin sekin varmaan siellä vie sitten hiukan entisestään ahdistaa. Nyt siellä on 2,5 litraa vaihteistoöljyä, nyt olisi vaihteistopuoli niin kuin kunnossa. Ja sitten täällä taitaa olla meidän bensamittarista taitaa olla vähän joku kosketushäiriö, kun täällä on tämmöinen kytkin. Itse asiassa tästäkin on mennyt tämä nuppi poikki, mutta se pitäisi olla niin, että kun se kytkin vedetään tänne alas, niin pitäisi syttyä mittariin valoja ja värähtää toi viisari, koska nyt sinne 15 litraa tai varmaan joku 17 litraa kaadoin, niin täytyy tämäkin selvittää, että miksi tämä ei nyt toimi. Se on kyllä toiminut, mutta pitää tarkistaa, että tuleeko sähkö ja onko tuolla anturissa sitten joku vika. Mutta tämä, ja sitten mä huomasin yhden toisenkin vielä, mikä täytyy nyt varmaan saman tien laittaa. Eli kun meillä on täällä tämmöinen aika tärkeä mittari, tämä öljynpainemittari, niin mä luulen, että meillä on nyt tuolla piuhat väärinpäin tuolla anturissa, eli nyt mulla on päävirrat päällä, kun tulee tuonne trippiin tulee virrat, ja nyt kun mä käännän täältä katkaisimesta virrat päälle, niin huomaatte, että ampuu toi öljynpaine, ampuu ihan tuonne maksimiin, niin se ei nyt pidä paikkaansa, niin meillä on siellä varmaan piuhat väärinpäin, mutta mäpäs korjaan, niin katsotaan, niin varmaan tämäkin asia korjaantuu. Eli tuolla näkyy toi keltainen anturi, niin mä sain sieltä nyt ne johdot vaihdettua. Niin kuin huomaatte, niin aika ahdasta on, mutta tosta välistä mä sain käteeni työnnettyä kyynärpäätä myöden tonne, niin mä sain sitten vaihdettua liittimet. Liittimet, niin mennään katsoa nyt, että korjaantuko toi anturivika. No ja nyt laitetaan vaihteet virrat päälle, niin ei se ampu edelleen tonne ihan maksimiin. Nyt pitää seurata sitä, että sitten kun se kone on käynnissä, että miten se käyttäytyy, niin pitääpä selvittää. Ei se nyt ihan noin pitäisi mennä, mutta aika näyttää. Joo, nyt on mennytkin yllättävän kauan tuossa tämän putsaamisessa. Tuolla on aika paljon hiekkaa ja semmoista öljysekasta aineesta mä näytän kohta, niin, mutta tuosta näkyy, kun otsa helmeilee. Mä olen tässä jo pitemmän aikaa tätä toista puolta putsannut, niin mä luulen, että mä hiukan nyt oikaisen tänään, että mä en ihan kaikki juttuja tee, että voitaisiin kohtaa täräyttää koneen käyntiin ja katsoa, että olisiko se käyntihäiriö poistunut sen bensan lisäyksen muuta. Mutta mä näytän nyt vähän, että missä vaiheessa mä oon. Tuosta vähän kuvassa näkyy huonosti, mutta aika paljon maa-ainesta on täältä poistunut, niin kuin huomaatte, niin aika valkoiselta ja puhtaalta näyttää, mutta noi tunnelit on vielä
sellaiset, mitkä mun täytyy kunnolla vähän valohuonosti näyttää. Tuolla. Tuolla, niin kuin näette, niin siellä vielä on tota hiekkaa, mutta mä jatkan sitä hommaa sitten vielä toisella kertaa. Ehkä tämmöistä putsaamista ei ole kauhean kiva edes näyttää, niin mä putsailen tuossa sitten, kun kamerat ei ole päällä, mutta ihan siistin näköistä tulee. Se on helpompi tehdä sitten remonttiakin, jos jotakin hajoo. Nyt mä teen niin, että mä siivoon tuosta vähän noi jäljet ja laitan sinne. Sitten mä katsoin, että jos mä löytyisin mahdollisimman puhtaan toin pahvin sinne alle ja laitan kone käyntiin ja katsotaan vähän, että jos pistää hiukan vaihdetta päällä, niin tuleeko sieltä vaihteistosta, vuotaako toi vaihteisto. Mutta tehdään semmoinen pieni käynnistystesti. Siellä on nyt toi pressu tuolla alla ja tuosta nyt vähän huonosti näkyy, mutta se on niin kuiva ja puhdas, että me nähdään kyllä, että kun laitetaan kone käymään, että jos sieltä öljyjä tippuu. Eli tuosta nyt ensin päävirrat päälle ja sitten taas vaihde vapaalla ja virrat päälle. Niin toki vähän hankala, kun meillä on täällä toi ryyppynappi on tuolla, niin mun täytyy nyt hetkeksi sammuttaa, ei pysty tekemään kaikkia samaan aikaan. Mä tulin nyt tähän ulkopuolelle, mä ajattelin, että tuo sisällä ei välttämättä kuulu, kun se lähti tosta nyt käymään ja lähti oikeastaan heti käymään tosi nätisti tyhjäkäynnillä. Niin kuin varmaan kuulitte tuossa lyhyessä pätkässä, niin kone lähti hienosti käymään. Se lähti ensinnäkin tosi hyvin käymään ja sitten tosi nopeasti se lähti käymään nätisti tyhjäkäynnillä. Eli se käyntihäiriö liittyi todellakin todennäköisesti nyt siihen, että tankki oli vaan tyhjä. Mutta niin kuin huomasitte, niin sinne ilmestyi pieni öljyläikkä. Ja mun mielestä se oli semmoista tummaa niin kuin vaihteistoöljyä. Niin koitetaan se vähän tutkia, että mistä sieltä mahtaa sitä öljyä nyt tulla. Eli tossa näkyy, ei ole nyt suuren suuri lätäkkö, mutta joo, kyllä tää niinku vahvasti vaihteistoöljyltä vähän niinku vaikuttaisi. Nyt ei uskalla oikein tonne mennä, kun on kuuma moottori. Mut tulisiko se tosta? Näkyy varmaan vähän huonosti. Jostain, en tiedä tulisiko se tosta saumasta. No tässä tuntuu kyllä vähän öljyseltä. Täytyypä katsoa, se nyt ei ole onneksi kauhean vaarallista, jos se on toi. Se voi siitä vähän aikaa vuotaa. Mutta täytyykö toi moottori tosta jäähtyä, niin tutkin sitten tarkemmin, että mistä se öljyä vuotaa tuolta välistä. Joo, nyt en vielä saa sitä öljyvuotoa kokonaan tukittua, vaan täytyy tehdä se ihan sitten ajan kanssa vielä. Mutta tuossa kun en filmannut, niin käytin vaihteita ensin ykkösellä ja kakkosella ja tuntui hyvin niin kuin menevä vaihteet päälle. Ja ei tosiaan niin mitään isoja vuotoja. Mä luulen, että se toimii nyt oikein hyvin. Ja mä koitan tässä nyt on sunnuntai-ilta, niin mun täytyy taas lähteä kohta tuonne sisälle perheen pariin, niin mä koittaisin seuraavalla kerralla, mulla on tuossa hyllyssä, niin mulla on talvirenkaat, niin mä voisin laittaa sillä tavalla, että mulla olisi jo öljyvuodot tukittuna ja talvirenkaat alla ja auto tuossa pihalla, kun seuraava videonpätkä tulee, että koitettaisiin vähän ajaa tuossa. Toki nyt voi olla vähän loskasta, mutta jos se sen verran jäätyisi vielä toi piha, niin katsotaan, ennen kuin se sulaa kokonaan, että päästäisikö tämän kanssa liikenteeseen ja onko se ikään kuin se alkuperäinen käyntihäiriö, että se tukehtuu, kun antaa kaasua, niin onko se nyt poistunut sitten noiden suuttimien vaihtojen myötä. Mutta mä oon nyt tosi pahoillani tämän enempää, ei tänään taas tämä homma edistynyt, mutta se olisi ihan mahtavaa, kun saisi tätä joskus päivätyönään tehdä, mutta tämä on tämmöistä harrastustoimintaa nyt ja sellaisena todennäköisesti tulee olemaankin, että
että tota noin, aina silloin tällöin koittaa näitä videonpätkiä tehdä ja tulla tänne tallille. Tämä on tämmöistä omaa aikaa. Kyllä se ensimmäinen EK sieltä saapillakin pikkuhiljaa lähestyy väljäämättä, että et tota, kun saadaan nyt kaikki palaset vielä loksahtaa kunnolla. Nyt ollaan niin kuin jo hyvällä mallilla. Ja tota, nyt kun ajokelit taas, tämä ruspuuttokeli tästä vähän häipyy, niin sitten tulee paremmat ajokelit ja päästään tuolla saapilla vähän ajaa. Ja nyt huomasin, että GTI-klubinkin kutsu tuli, että kesällä oli, muistaakseni kesäkuussa oli Alastarolla tai ratapäivät, niin seuraavan kerran tai viimeistään kesäkuussa niin päästään taas radalle ajaa. Toivottavasti sitä ennen päästään ajamaan sitten jotain muuta testiä vähän tällä kalustolla. Ja hei, nyt taas kaikille kiitoksia. Ihan mieletöntä. Hei, miettikää, yli 10 000 kertaa on näitä mun videoita nyt katseltu. Ja kiitoksia tähän mennessä kaikille katselijoille ja kaikille vierailijoille, ketä on käynyt, niin kutsuja tulee entistä enemmän jatkossa. Ja tuolta kun viime marraskuussa tosiaan nollasta aloitin, niin oikeastaan tammikuusta eteenpäin, niin kivasti on nuo katselumäärät kasvanut. Ja nyt taas tuonne käyn lisäilemään vähän tuonne Instaankin, eli Instasta löytyy myöskin sitten kuvia. Mutta ei mitään, hei, kaikille oikein mukavaa sunnuntai-illan jatkoa, niin palataan taas seuraavan videon merkeissä. Se on moi!